Mox Screencastissa tällä kertaa aiheena metodit. Eli tehdäänpäs tähän nyt tämmönen yksinkertainen metodi. Kopioidaan vaikka tosta vähän toi alku. Noin. Ja annetaan tälle joku tyhmä nimi ensin. Metodi. Ja laitetaan tänne metodi sisään vaikka tämmönen tulostuskomento. Kerrotaan SOUT ja painetaan kuun vasemmalta puolelta oleva tabulaattori. Sillähän me saadaan tää nopeasti toi pitkä rimpsu kirjoitettu. Ja kirjoitetaan jotain tänne. Joo, eli nyt meillä on tuossa metodi ja me voidaan täältä meidän pääohjelmasta eli mainista. Me voidaan kutsua tuota metodia helposti kirjoittamalla sen metodin nimi. Ja metodi, noin. Ja metodin kutsussa aina pitää olla noin sulut tuossa noin. Ja sitten suoritetaan tämä ohjelma. No niin, se näyttää toimimaan. Ja mitä tässä nyt tapahtuu, niin tapahtuu niin, että kun täältä ohjelma käynnistyy, koodi lähtee suorittamaan. Sitten kun tulee tämä metodi, niin käy niin, että se suoritus hyppää tänne. Suoritetaan se, mitä täällä on, ja sitten palataan tänne näin. Tehdään tänne tämmöinen pari tulostusta, niin nähdään tämä omin silmin. Eli tosiaan se sanoo ensin yksi, koska se suorittaa tuon. Sitten metodi hyppää tänne, sanoo olen metodi. Sitten se palaa tänne näin, ja sitten se lopuksi sanoo tuossa tuon 2 tuolla rivellä. Joo. No metodissahan voi olla enemmänkin tavaraa kuin yksi rivi. Täällä metodin sisällä voisi olla vaikkapa no toinen rivi. Ja sitten kun suoritamme, niin joo, se metodi tulee kokonaan suoritetuksi tuossa välillä. Tuon ykkösen ja kakkosen välissä. Ja metodihan tietysti, jos metodi kutsuttaisiin vain yhdestä paikasta ohjelmaa, niin silloin se melkein se voisi olla se koodi, tämä koodi tuossakin. Mutta metodin hyvä puolihan on, että sitä voi kutsua vaikka miten monta kertaa. Ja tosiaan siellä se metodi suorittaa kerran, sitten toisen kerran ja sitten kolmannen kerran. No niin. Metodeille voi myös lähettää tietoa, eli välittää sinne metodille parametri. Muutetaan tätä metodia semmoiseksi, että tänne voi antaa parametriksi luvun. Eli se parametri kirjoitetaan tuohon metodin nimen perään sulkuin. Ja nyt kun tätä metodia kutsutaan, niin kirjoittaanpa tänne metodin kutsu. Kokeillaan tätä yhtä NetBeansin mukavaa ominaisuutta. Kirjoitetaan vaan M, sitten painetaan Ctrlen välilyönti. Niin se osaa tolleen huomata, että aha, täällä on M-nimisiä asioita, noi kaikki. No, me ollaan tuosta kiinnostuneet. Lähdetään sinne vaikka luku 3. Ja nyt täällä metodin sisällä tulostetaan toi. Tulostetaan toi parametri, minkä se saa. Eli tästä sille lähetetään luku 3, ja nyt kun metodi täällä, metodia on kutsuttu, niin se näkee tämän parametrinsä nimeltä luku arvona 3, tai tämä parametri saa arvon 3. Eli tosta, kun suoritetaan ohjelma, niin tuossa sitä kutsutaan, ja sieltä tulee se 3 parametriksi. Ja nyt me voidaan kutsua sitä metodia ja antaa sille joku muu parametri, vaikka 10 tuossa. Niin näin siinä käy. Siinä välillä käy tuo pääohjelma suorittamassa ja sitten se metodi saa parametrikseen sen 10. Ja tämä luku täällä sisällä on 10. No, nämä metodin parametri, kun se on tässä annettu tälleen suoraan lukuna, niin se voi olla myös muuttuja ihan hyvin. Niin sanotaan, että täällä on vaikka joku x, ja se x on
sen arvo on 1, niin me voidaan lähettää tänne metodin parametriksi se x. Ja tämä toimii sillä tavalla, että vaikka täällä sen nimi on x, täällä pääohjelmassa, niin sen x:n arvo 1 kopioituu tänne ja metodin sisällä on niin, että ton luvun arvo on 1 tässä jälkimmäisellä kutsukerralla. Suoritetaan tämä, niin näin siinä jälkimmäisellä kutsukerralla se on tosiaan 1. No, kun ohjelmoidaan, niin pitäisi käyttää hyviä muuttujan ja metodeiden nimiä. Niin tämän niminen metodi kuin metodi, niin on aika tyhmä. No mikä on hyvä muuttujan tai metodin nimi? No hyvä nimi on semmoinen, että se kuvaa, mitä se metodi tekee. No tämä on nyt aika tyhmä metodi. Tämä nyt ei tee juuri mitään järkevää. Mutta jos me haluttaisiin keksiä tälle joku parempi nimi, tämä olisi helppo nimetä uudelleen. Tuosta vaan tuplaklikattaisiin se, tai maalattaisiin hiirellä toi nimi. Painetaan Ctrl R. Ja sitten me voidaan antaa sille parempi nimi. No tehdään tähän metodiin sellainen juttu, että kun tämä metodi saa nyt tämän luvun, niin tulostetaan täällä tämä luku ensinnäkin. Noin. No, poistetaan nyt ylimääräisiä. Niin tässä vaikka parametri on 2, nyt se tulostaa sen 2. Niin tehdään tästä metodista semmonen, että jos se saa parametrikseen esim. Luvun 3, niin sen pitää tulostaa se luku 3 kertaa. Jos se saa parametriksi 5, niin sen pitää tulostaa se luku 5 kertaa. Eli miten me saataisiin tämä tulostamaan nyt tämä luku useita kertoja? Tietysti sitä voisi yrittää näin, että joo, nyt se tulostaa 2 kertaa, nyt se tulostaa 3 kertaa. Mutta sen pitäisi tulostaa tämä luku yhtä monta kertaa, mikä tämän parametrin arvo on. No me voitaisiin tehdä se tällaisella while-toistolauseella. Niin sanotaanpa näin. Sanotaan, että tulosta niin kauan, kun luvun arvo on suurempi kuin 0. Joo. Nyt kun sitä kutsutaan, niin se jää tulostaa ikuisesti tuota 2. Ei hyvä. Mutta joo. Tehdäänkin tänne näin. Että sanotaan täällä, että täällä on tämmöinen apumuuttuja, int. Vaikkapa kerta, ja se on 0. Ja sanotaan, että tulosta niin monta kertaa, kun toi kerta on pienempi kuin luku. Ja nyt, jotta se ei jäisi ikuiseen loopiin, niin sanotaan täällä, että tämä kerta kasvaa. Eli ensin se kerta on 0, sitten se on 1, ja niin kauan kunnes se saa ton arvon luku. Eli näin kun suoritetaan, niin nyt sitä kun kutsutaan parametrilla 2, niin se tulostaa 2. Jos sitä vaikka tulostaa parametrilla 5, niin tulostaa 5. Laitetaan niin, että ne ei tulostu, että tulostuu peräkkäin. Eli noin. Eli 5, niin siellä on 5. Nyt tuossa olisi vaikka täällä näin, tuossa olisi 7 ja tuossa 3, niin tulisi ensin 5, 5, 7, 7 ja 3, 3. Halutaan vielä muuttaa niin, että se tulostaa omalle rivilleen kunkin näistä. No se onnistuu näin, että me mennään tänne loppuun ja sanotaan tämmöinen tyhjän rivin tulostus. Eli huomatkaa, täällä on käytetty tätä print-muotoa, mikä ei tee rivinvaihtoa. Tämä print-l tekee siihen rivinvaihdon. Eli tulostaan tyhjä rivi ja rivinvaihto. Se toimii yhtä hyvin myös ilman näitä. Ja nyt tehdään tämä, niin joo. Nyt se näyttää toimivan aika mukavasti. No onko tämä hyvä tämä metodin nimi? No ei se ole oikein. Uudelleen nimetään se. Mikäs se nyt olisi? Se on tulosta luku.
luvun verran. Ja näin. Tänne voisi tehdä tämmöisen toisen hauska while. Tehdään tänne vaikka näin. Et sanotaan, että meillä on i ensin 10 tai vaikka 9. Ja sitten sanotaan, että niin kauan kuin i on suurempi kuin 0. Niin tulostetaankin. Huomatkaa taas. Paina T ja Ctrl-välilyönti, niin saa tuolta tuon kätevästi. Vaikka on pitkä metodin nimi, niin se ei haittaa, kun sitä ei tarvitse kirjoittaa. Eli se tulostaa ensin 9 ysiä. Sitten pienennetään iitä yhdellä. Eli tämähän tarkoittaa sama kuin i on i miinus 1. Ja sen jälkeen tulostetaan 8 kertaa, 7 kertaa ja niin poispäin. Ja mitä tapahtuu? Tällainen mielenkiintoinen ohjelma. No niin, tämä tässä tällä kertaa. Palaamme jälleen asiaan.